Nimeni on Heikki Mälkki. Olin kesällä 1944 reservin vänrikki joukkueenjohtajana jalkaväkirykmentti 25 eli piikkirykmentti. Pieni hetki marssilla Säiniöstä Taliin, tuolla Viipurin itäpuolella. Joukot olivat valvoneita, väsyneitä, huonosti ravittuja ja pitkistä marsseista kuluneita. Monet pojat eivät pystyneet jalkineita pitämään jalassaan, koska jalat olivat jo pahan rakoilla. Ja eräällä mäen kumpareella siinä tuli näkyviin Viipurin linnan torni ja siellä oli punainen lippu. Se oli vaikea hetki. Jollain tavalla toivo oli sellainen, että siinä pystyttäisiin pitämään puolemme, mutta rintama siirtyi sitten hiukan kauemmas ja se onneksi kesti. Mutta tämmöinen nuorelle miehelle, 20-vuotiaalle joukkueenjohtajalle, niin se oli ehkä se kaikkein vaikein taival se. Kyllä siinä nyt tuli mieleen, että nyt on sitten taas Karjala menetetty ja ehkä kaikki muukin menetetty. Mutta seuraavana päivänä se arki oli sitten taas edessä. Siellä toimittiin niin kuin sodassa toimitaan, ei siinä mitään. Se tunnekuohu meni ohi. Sota on paha asia. Se on joskus välttämätön. Mä puhun nimenomaan puolustussodasta, mutta se on monelle ihmiselle ylivoimainen kestää ja kaikille vaikea.